painaa täysin vasta ekan mutkan jälkeen. Miten kalusto, kuinka luotettava se on tähän kisaan? Mä uskon, että se on... Nyt mä uskon, että siihen voi todella luottaa, että se voi vetää täysillä. Mun penkki on semmonen, että siinä voi istua hyvin ja siitä oikein pystyy niinku painaa jokaisen kierron consistently, eli tälleen tasaisesti samaan aikaa. Ja sillä tavalla me saadaan tulosta, että mä ajan tasaisesti kovaa ja ohittelee siinä samalla muita, niin eiköhän siinä rupea sijoituskin paranee. Sinulla on oikeastaan pelkästään hyviä muistoja täältä Imolasta. Voitit Formula 3-kilpailu viime vuonna. Toivotaan, että hyvät muistot jatkuvat, vai mitä? Kyllä, varmasti. Onnea kisaan. Kiitos, Matti. Kokemuksistaan ja näin ovat kilpailijat lähteneet lämmittelykierrokselle. Rata-alue on täysin vetinen ja märkä ja se tekee tästä kilpailusta todella takulla jännittävän ja dramaattisen. Selostamossa on myös totta kai paikalla myös Keke. Kuinka monet kuljettajat lähtivät sadekelirenkailla? Näyttää siltä, että kaikki lähtee Pirellille ilmeisesti on niin sanotut intermediatit, joissa on niinku osa sliksiä, osa saderengasta. Ja Julian Bailey ei meinannut päästä liikkeelle Mika Tallikaveri startista, mutta on nyt myös liittynyt jono. Eli kaikki autot ovat tuolla radalla lämmittelykierroksella ja tässä samalla nähdään sitten tuo profiili. Tämä ratahan on äärimmäisen viehättävä ja mukava ja Kekelläkin on täältä miellyttäviä muistoja. Hän on 4 kertaa sijoittunut MM-osakilpailussa pisteille parhaimmillaan ollen 4. Williamsin aikoihin ja ensimmäisen kerran vuonna 1979 Wolffilla. Keke oli täällä 6. Minkälainen tämä rata on? Imolan rata on erittäin mielenkiintoinen, erittäin nopea, pitkä suora ja sen lisäksi lyhkäisiä hitaita shikaneita, niin sanottuja jarrutusmutkia, joilla tämä rata hidastettiin, koska se oli liian nopea paikoittain sun, kun se ensin valmistui. Ja sen takia tänne auton säätäminen on erittäin vaikeaa, koska pitkän suoran takia pitäisi käyttää vähän aerodynamiikkaa, että saisi korkean huippunopeuden. Ja siellä ensimmäinen pyörähtää, punainen auto, Prost. Ja taitaa osua vielä jonnekin märällä ruohikolla, auto ei pysähdy. Ja seuraava menee, Berger, totta kai. Lämmityskierroksella, sitä harvoin on nähty. Ja sen Ferrari vielä sammui kaiken lisäksi. Mielenkiintoista nähdä, mitä italialaiset silloin päättää tehdä. Kun toinen Ferrareista ei ole kilpailussa edes mukana. Dramaattinen tilanne jo lämmittelykierroksella, jossa nopeudet ovat mahdollisimman alhaiset, että tällainen virhe tapahtuu niinkin kokeneelle kuljettajalle kuin Alain Prostille. Tämän radan huippunopeudethan ovat parhaimmillaan harjoituksissa perjantaina, jolloin ajettiin kuivalla kelillä. Tämä lähtöjärjestys 324 kilometriä tunnissa noteerattiin lähtösuoran jälkeen tuo pitkä vasemmalle taittuva kaarre ja ennen tuota neulan silmää. Prost ajoi siis kaikkein nopeimman ajan. Sateen takia Prost on pois kilpailusta. Sateen takia sanottakoon, että se tietysti heittää kaikki prognoosit sekaisin sen takia, että saderenkaiden vertailukelpoiset testit on erittäin vaikeita järjestää ja renkaiden suorituskyvystä ei ole tarkkaa tietoa. Ja varsinkin vielä se, että Pirelli on valinnut niin kuin puolisliksi renkaan, joka ehkä auttaa niitä, kun rata tulee kuivamaan, minkä se ilman muuta tulee tekemään, niin viivyttämään renkaanvaihtoa pitempään kuin Goodyear. Sitten lähtöjärjestys vielä pikaisesti. Senna lähtee paalulta. Hänen vierellään on Williamsin Ricardo Patrese. Toinen rivi Mansell nyt yksin, koska Prost on pois. Sitten ovat Berger ja Modena. Ja sieltä tulee sitten 8. rivistä Kuselmin ja J.J. Lehto. Ja viimeisestä rivistä Mika Häkkinen ja Julia Bailey, eli Lotus-tiimin kuljettajat. Ja nyt odotetaan sitten lähtövalon syttymistä. Ja täällä Ferrarin pilttuussa on hermostuneita katseita ja eleitä. Mitä tapahtuu? 5 sekuntia. Punainen valo. Veteli nousee. 1000 hevosvoimat. Vihreä valo. Ja kuka ottaa parhaimman lähdön? Sateella Imolan lähtö on erittäin vaarallinen, koska mennään suoraan nopealle suoralle, jossa näkyvyys häipyy kokonaan. Niin on erittäin, ja kuitenkin siinä on mutkia, josta on erittäin helppo, että joku pyörähtää ja suuren suman syntyminen on erittäin lähellä. Viime vuoden voittaja Ricardo Patrese, joka aloitti muuten Formula 1-uransa vuonna 1977, otti parhaiten tuon startin ja hän tuli neulan silmään ensimmäisenä. Ja nyt sitten tietysti jännitetään, mistä sieltä löytyy suomalaiset. J.J. ja Mika Häkkinen, tuolta tulee J.J. Hän on hienosti pelissä mukana. Tässä näin punainen auto menee noin ja Mika Häkkinenkin oli siellä hienosti. Eli lähtö on mitä ilmeisemmin onnistunut suomalaiskuljettajilta erinomaisen hyvin. Alussa me tulemme varmasti näkemään, että JJ-nopeus ei riitä rengasvalinnan takia, mutta mitä enemmän rata kuivaa, mikä tulee tapahtumaan erittäin nopeasti, sade on loppunut,
niin JJ:n suorituskyky pitäisi parantua huomattavasti. Näin kilpailijat kiertävät jo tuolla takalenkkiä. Täällähän on myös korkeuseroa tällä radalla melkoisesti. Siellä noustaan kahdessakin paikassa jyrkkääkin mäkeä, jyrkähköä mäkeä ylös. Mutta samalla tavalla sitten on alamäkeä ja tiukat sikanimutkat. Patrese johtaa, Senna on siellä toisena. Viime vuonna Senna keskeytti täällä kilpailussa. Siellä on Modena, siellä on Berger, mutta edelleenkin Prost manaa ja kiroaa kohtaloaan tuolla nurmikolla. Berger sen sijaan selvitti tuon luisumisen varsin tyylikkäästi ja näin sieltä tullaan sitten, sieltä tulee, tuossa oli Berger, tässä tulee Alesi ja näin sitten tulevat siellä Minardin autot erittäin varovaisesti, aivan kuin mentäisiin vielä lämmittelykierroksella ja tuossa samassa mutkassa Prost ja Berger vetivät ulos. Ja tässä nähdään, kuinka Benetton ohittaa JJ, koska on ihan selvää, että intermediate renkaalla, niin hänellä on suuria vaikeuksia niin kauan, kun radalla on näinkin paljon vettä. Siinä tulee Bailey ja Mika Häkkinen peräkkäin ja samalla tulosmonitori tulee sitten kertomaan meille järjestyksen, kun kierrokset täyttyvät. Patrese johtaa ja Senna tulee siellä, mutta siellä on sitten ongelmia Mansellilla. Mansell on pyörähtänyt chikaanissa juuri ennen pitkää maalisuoraa. Ja hänen kisansa on ohi. Se kesti yhden täyden kilpailukierroksen. Näin nimimiehet putoilevat jo harmittavan alkuvaiheessa. Ja Keke yrittää tähystää tuosta TV-kuvasta, mitkä renkaat Mansellilla oli alla. Mutta ilmeisesti aivan normaalit Goodyearin sadekelirenkaat. Kyllä näin oli. Näin Mansell juoksee tavallaan jo totuttuun tapaan tuolta autonsa luota. Näinhän me näimme jo muutama viikko sitten tuolla Brasiliassa silloin. Ja siellä on Piquet. Huiput putoavat toisensa perään. Nelson Piquet. Hänkin on pois pelistä. Yksi kierros ajettu ja Mansell, Prost ja Piquet kolme vahvaa nimeä pois kilpailusta. Patrese ja Senna on vetänyt aika ison eron jo. Ja kolmantena näyttää olevan Modena, joka tulee Brabhamilla erittäin vahvasti. JJ on tällä hetkellä 14, kun ensimmäinen kierros on täyttynyt. Eli hän on pystynyt parantamaan pari pykälää asemaansa. Tosin Prostia ei ole siellä välissä. Ja Mansellkin tipahti siinä. Se parannus tavallaan sitten on. No Piquet on edelleen siellä ensimmäisen kierroksen jälkeen kuviossa mukana. Nyt tulee korjattu tuloslistaus tänne meidän selostamoomme. JJ on edelleenkin siellä 14. Ja Mika Häkkinen on 23. Eli tässä suomalaisten sijoitukset, ja nehän luonnollisesti kiinnostavat meitä suomalaisia kaikkein eniten. JJ-taktiikkahan tulee olemaan täällä ilman muuta. Auto on parempi kuin mitä hänen lähtösijoituksessa antaa osoittaa. Hänen taktiikkansa tulee olemaan ajaa kovaa, niin kovaa kuin pääsee ja pyrkiä pisteille. Mikan taktiikkana täytyy olla maaliin tulo. Autoilussa oli ihan väärät säädöt perjantaina, lauantai satoi, eli uusia säätöjä ei päästy kokeilemaan. Joskin me tiedetään, että Mikan auto on erittäin nopea sateessa. Hän oli kolmanneksi nopein täällä sadeharjoituksessa ensin. Tällä hetkellä suurimpana yllätysnimenä löytyy, ja siellä tapahtuu ohitustilanne, erittäin vaarallista luisumista. Alesi parantelee asemiaan ja siinä menee hänen mahdollisuutensa. Harmillista, molemmat Ferrarit ja lentolehtiset lentävät ja kansa on raivona. Täällä on reilu 100 000 italialaista tulisesti Ferrarin kannattajia. Ja näin tuo Alesin ohitusyritys epäonnistuu. Hän joutuu sivuluisuun ja joutuu saman tien hiekalle. Onko niin, että hän joutuu keskeyttämään peräti sitten 2 kierroksen jälkeen? Alesi osoittaa kokemattomuutensa. 2 kierroksen jälkeen molemmat Ferrarit pois kilpailusta. Italialaisille tuskin suurempaa pettymystä on olemassa. Ja Patrese ajaa vakuuttavasti, niin kuin hän on tehnyt kaikissa testeissä, joissa hän oli joka päivä nopein. Täällähän testattiin 6 päivää yhteensä ennen tätä kilpailua, joka oli ensimmäinen suuri eurooppalainen testi tänä vuonna. Ja tuo testikin vietiin hyvin epävakaissa oloissa läpi. Hyvin monena päivänä satoi, joten Patresella on erittäin hyvä kokemus tämän radan ominaisuuksista sadekelillä ja tuon Williamsin tämänhetkisillä säädöillä. Täytyy kuitenkin muistaa, että tämä kilpailu tullaan hyvin pitkälle ratkaisemaan oikean taktiikan kautta sen takia, että jossakin vaiheessa rata tulee kuivamaan ja silloin aikainen renkaanvaihto tai oikein ajoitettu renkaanvaihto tulee olemaan ratkaiseva. Vie varmasti pienen hetken ennen kuin tuo rata kuivuu. Lämpötilahan täällä on varsin vaisu.
Siellä menee toinen Ferrari sitten tästä kisasta pois ja italialaiset taatusti ovat pettyneitä. Niin lämpötila varjossa ei varmasti ole paljon yli 10-12 asteen. Siellä menee Patrese ja hän johtaa kisaa. Siellä on Russen auto poikittain radalla. Kisa on todella dramaattinen. Oli jännittävää havaita se, että kilpailu aloitettiin täsmälleen silloin kun se oli sovittu ja siitä ilmoitettu. Eikä jääty odottamaan sitä, että tämä sade lakkaa, koska luonnollisesti se vie sitten pitkän ajan. Rata on pitkään märkä. No mielenkiintoista huomata italialaisen yleisön nopea reaktio. Ja siellä yksi Jordaneista pyörähti ja menetti etusiipensä. Gasol. Niin, mielenkiintoista huomata italialaisen yleisön nopea reagointi sen takia, että heti kun Ferrarit eivät ole enää mukana, niin koko yleisön kannustus on siirtynyt Patrese taakse. Mika Häkkinen on tällä hetkellä 2 kokonaista kierrosta takana. Tulostietojen mukaan Mika on siellä 21. ja JJ on 12. Molemmat hienosti mukana ja nyt kun me tiedämme miten raudanlujia ajajia nämä suomalaiset ovat sateella, niin nyt peukut pystyyn siellä kotisuomessakin, että tässä hyvin käy. Nimittäin Mika Häkkinen ajoi sadekeli harjoituksessa eilen aamupäivällä. Hän oli 3. nopein, joka on sensaatiomainen suoritus nuorelta suomalaiselta kuljettajalta. Mika on jatkanut sensaatiomaisia esityksiä, niin kuin tietysti myöskin Lotus, sillä kaikki kilpailut tähän mennessä ovat olleet Mikalta sellaiset, hän on jättänyt vaikutuksen sisäpiireihin. JJ:ltä odotetaan tietysti sitä läpimurtosuoritusta tänään, koska hänellä on 2 keskeytymistä tähän mennessä. JJ oli myös erinomaisen hyvä sadekelillä eilen. Hän oli 8. niissä harjoituksissa eilen aamupäivällä. Näin sieltä tulee Ayrton Senna ja hän ohitti juuri tuossa jo kierroksella hitaamman. Eli varikolta radalle tulleen kilpailijan. Erittäin jännittävä ja dramaattinen tämä kilpailu on ollut. JJ nousee, hän on 11. Ja Mika Häkkinen on jo 19. Todella hyvin. Kysymys tällä kelillä on maaliin tulosta, järkevästä ajosta, koska tämä kilpailu ratkaistaan vasta sen jälkeen, kun rata kuivaa. Mika Häkkinen kertoi, että kun hän aamulla heräsi ja katseli, että taivas on aivan kirkas, hän harmitteli sitä, että kisasta ei välttämättä tule kovin mielenkiintoinen, mutta toisin kävi. Ukkonen tuli päälle ja katseli radan ja nyt mennään sadekelillä. Eddie Jordanin tiimi on siellä varikolla, eli nyt vaihdetaan Gasolle etusiipi ja hän pääsee sitten jatkamaan. Mutta rajut ovat jo erot kärjen suhteen. JJ:stä kannattaa mainita ehkä, että hän on tällä hetkellä vain 9 sekuntia 5. sijasta. Ja erothan syntyy aika suuriksi kilpailun alussa, jolloin kaikki on peräkkäin ja näkyvyys on niin huono. Sennasta näkyy luisteleminen Chicanista ulos, kuinka liukkaat olosuhteet on. Tällä hetkellä ei enää ole tarpeeksi vettä radalla oikein sadekelin renkaiden pitoa varten. Ja on kuitenkin liian märkää vaihtaa kuivankelin renkaille. 4 kierrosta ajettu. Patrese johtaa ja siellä on Julia Bailey. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella kilpailussa mukana Mika Häkkisen tallitoveri ja hänkin pääsee hienosti televisiokuviin. 4 kierrosta takana. Patrese johtaa, Ayrton Senna toisena 5 sekunnin päässä. Ja suomalaiset parantavat asemiaan. 70, Mika Häkkinen 18. Erittäin hieno kilpailu tulossa tästä Imolan Grand Prixstä, San Marinon Grand Prixstä, tämän kauden 3. MM-osakilpailusta. Peukut pystyy todellakin siellä kotikatsomoissa, että suomalaisten tekniikka kestää loppuun asti. Tästä on hyvä toivoa jopa MM-pisteitä ja avauspisteitä molemmille nuorille suomalaisille. Berger ajoi juuri kilpailun nopeimman kierroksen. Hän on tällä hetkellä 3. 14 sekuntia Patresen jäljestä. Kuvasta näkyy aivan selvästi, kuinka autojen perässä oleva vesisuihku rupeaa pienemmästä, esiintyy enää paikoittain. Ja uskoisin, että 5-6 kierroksen sisällä ruvetaan näkemään ensimmäistä renkaanvaihdot. Eli renkaiden vaihto tapahtuma on varsin lähellä. Aurinko paistaa jo täydeltä terältään täällä ja kuivattaa taatusti tätä rataa. Ja tuolla tuo ohitustilanne, onko Mika Häkkinen nousemassa eteenpäin? Julia Bailey yrittää parannella asemia. Nyt tulee tuon tiukka neulan silmään yhteen radan vaikeimmista kohdista, mutta kyllä Julia Bailey ilmeisesti kuittasi tuon tilanteen. Joo, hän meni siinä pykälän paremmaksi. Mikasta täytyy sanoa, että hän ajaa erittäin järkevää kilpailua juuri niin kuin hän ilmoitti ennen kilpailua.
odottavaa kilpailua, päätarkoituksena maaliin tulo, kokemuksen kerääminen ja samalla tietysti tuloksen saaminen. Sieltä tulee Mika Häkkinen, hän on tämän joukon tuolta noin, tulee ja hän kikyttää varmasti sitten ohitustilannetta tuosta aikanaan. Ja kuvasta näkyy selvästi, kuinka rata paikoittain on jopa kuiva jo. Joten odotan, että Pirellin autot, niin kuin esimerkiksi J.J. Lehton auto, tulee huomattavasti parantamaan suorituskykyään, koska niin sanotut intermediate-renkaat, niiden kestokyky on aivan toinen kuivenevalla radalla kuin todellisten saderenkaiden. Ja siellä jälleen Mika pääsee kuittaamaan tuon kilpailijan, hän oli numero 4, hän oli Modena. Ja näin tulee sitten tiukka tilanne, Moreno yrittää ohitustilannetta. Ja onko hän Cajot, joka tuossa edessä seikkoo. Ja tällä lähtösuorallahan, jossa myös selostamopisteemme on erittäin kova meteli paikka paikoin. Ja tuossa tulee tuo hidastettuna tuo tilanne Blandel Brabhamille, joka onneksi ei ottanut Mikaa mukaan, joka näkyy kuvasta vasemmalla. Oli hyvä, ettei tullut Mikan eteen. Sieltä tulee sitten J.J. Lehto, ja hän on myöskin näiden ajajien aivan lähituntumassa, ja niin kuin Keke jo aiemmin mainitsi, 5. tilan on ainoastaan 5 sekunnin ero, ja se on hieman kasvanut, mutta ei paljon. Niin Morbidelli, joka johtaa tätä ryhmää, jossa TJ on viimeisenä, on jo 7. Patrese edelleenkin ykkösenä. Hänellä on 6,3 sekunnin ero Ayrton Sennaan, siis hallitseva maailmanmestari Ayrton Senna numerolla 1 toisena. Tallitoveri numerolla 2 Gerhard Berger on 3. Sitten tulee Stefano Modena. Hän on ehdottomasti tämän alkukilpailun yllättäjä. Nakajima yhtä lailla. Eli molemmat autot on siinä 4. ja 5. Japanilaisen Nakajiman suorituskyky on aina ollut erinomainen sateella. Ja hän osoittaa sen taas kerran olemalla 5. tällä hetkellä. JJ on saavuttamassa selvästi edellään olevaa Andrea de Cesarista, jonka Moreno onnistui vihdoin ohittamaan. JJ on tällä hetkellä 10. ja Mika Häkkinen 17. Rauhallisesti, taktisesti, viisaasti suomalaiset etenevät. Ja mikäli oikein ymmärsin tuossa ennen kilpailun alkua, niin mainitsit JJlle, että ei tarvitse turhaan revitellä taktisesti, viisaasti, niin tästä tulee hyvä kisa. Ja nämä sääolosuhteet painottaa sitä rauhallusta vielä enemmän. Ja rata kuivaa ja tällä hetkellä 7. kierros tulee täyteen näillä hetkillä. Ja jälleen ulosajo Minardi ja Moreno oli siellä pahasti, mutta Minardi pystyy kuittaamaan tuon tilanteen ja samalla sieltä tulee JJ ja ohittaa ja parantaa asemiaan. Eli siellä oli Morbidelli, joka pyörähti. Jännittävää katsottavaa autourheilun huipulta, kuninkuusluokka Formula 1 ja MM-kauden, tämän kauden 3. osakilpailu tulee Italian Imolasta, Enzo ja Dino Ferrari radalla pituutta 5 kilometriä 50 metriä. Ja Patrese ja Senna ohittavat Erik Coman Ligierin kierroksella. Ja näin 7. kierros, jo 8. kierros täyttyi huippuajajilta, kun 7 ehjää kierrosta on kaikilta takana. 7 on noussut jo 10 parhaimman joukkoon. Hän on 9. Mika Häkkinen edelleen 17. Ja radassa näkyy aivan selvästi jo täysin kuivat jäljet, joka tarkoittaa sitä, että saderenkaiden kestokykyä ruvetaan kokeilemaan. Se komiseos on niin pehmeä, että saderengas sulaa kuivalla. Tässä kuvassa näkyy selvästi, kuinka hyvin pientä vesisuihketta enää. Me tullaan näkemään, kuinka kuljettajat rupeaa ajamaan lätäköiden yli, jotta ne saisi jäähdytettyä saderenkaitaan. Tässä kans kuiva jälki näkyy, ei ole kuin muutaman kierroksen kysymys enää, kun ensimmäistä rupeaa vaihtamaan kuivankelin renkaita. Ja Senna on saavuttanut Patrese aivan selvästi. Ero edellisen kerran, kun he ylittivät maalilinjan, oli vain 3,1 sekuntia, eli 3 sekunnilla edellisen kierroksen ajoista. Ja niin kuin näkyy, he ajavat lähituntumassa. Etäisyyttä toki on jonkin verran, mutta tuo etäisyys tulee yhdessä jarrutuksessa hyvin äkkiä kurottua kiinni. Ilma on täysin aurinkoinen ja sen takia radan kuivaminen tulee tapahtumaan erittäin nopeasti. Ja yleensä näissä olosuhteissa se, joka vaihtaa ensimmäisen, se, joka uskaltaa ensimmäisenä vaihtaa kuivankelirenkaat, saa siitä suurimman hyödyn, koska se kestää muutaman kierroksen kuitenkin ennen kuin
kuivankelit renkaat saavuttaa täyden pitokyvyn ja ajoitus renkaan vaihtoon on erittäin tärkeä. Näin puhuu asiantuntija Keke Roosberg. Kaikki autourheiluystävät muistavat varmasti vuoden 1983, jolloin sadekelillä vielä vettä tihuutti taivaalta, kun Keke lähti Monakossa kuivan kelin renkaille eli slikseillä, otti ja voitti ylivoimaisesti sen kilpailun. Näin taittuu jälleen sitten seuraava kierros, 9. kierros. 9 kierrosta on ajettu ja rata kuivuu edelleenkin. Johdossa Patrese, sitten Senna, Berger, Modena, Nakajima, Martini ja JJ Lehto 9. Mika Häkkinen 16. Ja pitkällä suoralla nähdään, että rata on täysin kuiva ja voidaan vain kuvitella, kuinka pehmeä kumiseos yli kuumenee. 300 kilometrin tuntinopeudessa Formula 1 auto painaa noin 1,5–1,7 tonnia, jolloin ne renkaat joutuu todella koville, eikä mitään lätäköitä, jos niitä voi jäähdyttää. Mutta erittäin dramaattinen ja surullinen tämä kilpailu oli Ferrari-tiimille. Näin Senna tulee aivan jo siitä imuun. Ja jännittävää katsoa, meneekö näistä kumpikaan. Nyt jo varikolle lähestytään kohta varikon porttia. Patrese tulee olemaan se, joka sen päätöksen ensimmäisenä tekee sen takia, että hän jää tällä hetkellä Sennan jalkoihin. Onko ihan vielä se oikea aika vai ei, mutta veikkaan, että Patrese tulee olemaan heti sen jälkeen, kun Senna ajaa hänestä ohi, niin hänen täytyy ruveta harkitsemaan sitä vaihtoehtoa. JJ on siellä numero 22. Hänen autonsa kuva oli siellä, hän on 20. Hän on siis 9 ja numero oli siis 22 hänen autossaan. Mika Häkkinen on siellä 16. Koko ajan hän parantelee rauhallisesti asemiaan. Ja on hyvä muistaa, että hän ajoi eilen sadekelin harjoituksessa. Hän oli 3. nopein. Monet todella huippunimet jäivät Mika Häkkisen taakse. Ja näin Senna nousee 1. Ja Patrese tulee varikolle. Siksi tuo ohitus tapahtui niin kuin sanoin juuri aikaisemmin, silloin kun Senna ohittaa, niin Patrese tekee sen päätöksen, koska hänelle on mitään hävittävää ja tämä on oikea ajankohta renkaan vaihtoon. Ja hän tulee saamaan siitä sen suurimman edun sen takia, että hän vaihtaa ensimmäisenä. Hän kerkiää lämmittää renkaansa sillä aikaa ennen kuin pito on täydellinen. Ja hän tulee viettämään osan ajastaan varikolla, jolloin muut vielä luistelee märällä. Kilpailu ajetaan täällä Imolassa 61 kierrosta, joka on kilometreissä noin 307. Viime vuonna kilpailu kesti tunti 30 minuuttia ja nyt on hyvä katsoa sitten, miten tänä vuonna tästä urakasta selvitään. Erittäin hidas vaihto Williamsilla. Uskoisin, että tilanteeseen liittyy myöskin mekaanisia ongelmia. Siltä se tuntuu tuo auto, kun tuli varikolle tämän selostuspisteen alta. Aivan tässä lähituntumassa, niin siellä ikään kuin kuuluu, että auto olisi jopa sammunut. Mikäli näin on, niin emme tuskin pahastu siitä sen takia, että se nostaa JJ:n jo tässä vaiheessa 8. tilalle. Joo, selvästi on muitakin ongelmia. Hän on varikolla ja nyt sitten mietitään, jatkaako hän enää. Patresen tiimikaverista Nigel Mansellista sanottakoon, että Nigel on ajanut tällä joka päivä ulos. Perjantaina, lauantaina ja tänään, joten ilmeisesti Patrese on onnistunut rakentamaan aika hyvät paineet miehen päälle. Erittäin surullinen. Jo harjoitusvaiheessa tämä viikonloppu oli Porsche Arrows-tiimille eli Woodwork-tiimille. Nyt se on surullista ollut sitten itse kilpailussa. Senna parantelee siellä, Ivan Berger parantelee asemiaan, hän nousee sieltä, ohittelee toki, ei parantele asemia, nousee siellä kierroksella, mutta on jo hyvin lähellä Ayrton Sennaa. Eli tästä saattaa muodostua mukava taistelupari vielä kilpailu vanhetessa, ja kun varikkokäynnit tulevat mukaan, niin asetelmat muuttuvat jollakin tavalla. Berger saavuttaa noin sekunnin per kierros tällä hetkellä Sennaa, joten näiden kahden herran välillä tulee myöskin kohta rengastaktiikka kysymykseen. Niin, surullinen tämä on ollut siis Woodwork Arrows-tiimille, eli Porsche-tiimille, niin ikään Ferrarille ja näin ollen myös Williamsille. Monet nimimiehet ovat pudonneet pois pelistä ja nyt sitten katsotaan vähän tulosmonitorista, miten suomalaisten sijoitukset. Se on 8, kun Patrese on pudonnut pois ja Häkkinen niin ikään noussut pykälän 15. Fantastista. Näin voi sanoa, todella fantastista. Ja kilpailusta on ajettu vasta 1/6. 61 kierrosta ajetaan, 10 kierrosta on takana. Näin olette mukana seuraamassa Formula 1 kolmatta MM-osakilpailua täältä Italian Imolasta.
Bolognian kaupungin välittömästä läheisyydestä. Bolognian kaupunkiin on noin 30 kilometriä matkaa. Milano on noin 200 kilometriä. Ne ovat tuolla pohjoisempana. Ja tämä ratahan on Formula 1-sirkuksessa varsin tuttu. Tosin täällä on ajettu ainoastaan 13 MM-osakilpailua. Ensimmäinen vuonna 1963, jonka voitti muuten Jim Clark. Ja sitten pitkän tauon jälkeen vuonna 1979 tälle radalle jälleen palattiin. Ja silloin Keke oli 6. Sieltä tulee Mika Häkkinen. Ei vaan, se oli Julia Bailey. Ja hän taistelee tuossa omasta asemastaan ja omista paikoistaan. Julia Bailey on tällä hetkellä 11. Mika Häkkinen 15. Lootuksella on hyvin pulla tuunissa tässä kisassa. Ennen kaikkea oli varsin hyvä se, että myös Julia Bailey pääsi kilpailuun mukaan. Hän on karsiutunut sekä Phoenixin että Sao Paulon kilpailuissa. Julia Bailey on ajanut fantastisen kilpailun. Hän on tällä hetkellä JJ:n perässä 11. Ja JJ on joutunut tekemään tilaa Ivan Capellille. Ja Julian Bailey nousee aika kovaa vauhtia. Näkee kuinka JJ:llä ei renkaat pidä. JJ pitäisi nyt mennä vaihtamaan renkaat. Toivottavasti hän ymmärtää meidän vihjeemme täältä tai aistii sen itsekin, miksei. Ja sieltä tulee sitten Mika Häkkinenkin kuviin mukaan. Tässä on Julia Bailey vielä, mutta sieltä taipaa edellisessä kuvassa näkyy myöskin Mika Häkkinen. JJ on päässyt TVO. Ja sitten toinenkin auto. Hän on Erik van de Poel. Menee JJ:n ohitse ja JJ putoaa. Sitten Berger tulee varikolle. Mutta tämä oli varmasti merkki nyt JJ:lle. 2 ajajaa menee ohi. Ja siellä oli Mika sitten jo seuraavana tulossa. JJ olisi pitänyt jo vaihtaa, koska hänen renkaiden suorituskykynsä romahti täysin viimeisen 2 kierroksen aikana. Bergerin ratkaisu, varmasti oikea ratkaisu, tulee olemaan mielenkiintoista nähdä sitten. Tällä hetkellä ero oli 4,7 sekuntia Sennaan, kun hän meni renkaan vaihtoon. Mikä se ero on sen jälkeen, kun Senna vaihtaa? Kilpailusta on ajettu 13 kierrosta. Jälleen on varikolla siellä sitten Eddie Jordanin tiimin auto. Renkaat vaihdetaan ja sitten jälleen baanalle, vai onko jotain teknisiäkin ongelmia? Rata on hyvin kuiva jo suurelta osaltaan, varsinkin näitä ajolinjoja ajatellen. Ja tulemme seuraavan 2 kierroksen aikana varmasti näkemään aikamoisen tungoksen ratavarikolla, kun kaikki vaihtaa renkaita. Mutta sitten tietysti tulee riskipaikkoja myös, kun ohituspaikkoja haetaan ja joudutaan klikseillä, eli sileillä renkailla märälle. Senna johtaa. Toisena Berger vielä, mutta on jännittävää katsoa. Nyt me ilmeisesti katsomme kierroksella liian vanhaa tilannetta, kyllä. 13 kierrosta takana. Näin oli siellä Moreno vaihdattamassa renkaita. Ja kuvassa Modena ja Nakajima, jotka tällä hetkellä ovat 3. ja 4. Eli Tyrellit ovat fantastisesti mukana. Mutta Modenan autosta näkyy aivan sama ilmiö kuin JJ:ltäkin, että renkaiden pitokyky on romahtanut. Senna johtaa. Ja hän tulee varikolle. Mutta johtaako enää sitten, kun tämä varikkokäynti on tehty? Ja minkälaiseen aikaan McLaren tiimi? 7,4. Hyvin nopea suoritus. Hän pääsee jatkamaan kuivankelin renkailla. Ja kyllä varikkoalueella ainakin oli vielä märkää. 14 kierrosta ajettu. Berger on siellä toisena edelleenkin tämän tilanteen mukaan. Mutta Bergerillä on lämpimät renkaat, jo koska hän on 1 kierroksen ajanut niillä. Eli hänen pitäisi tällä Sennan ensimmäisellä kierroksella ulos varikolta saavuttaa. Senna on huomattavasti. Jälleen uusi auto tulee tuonne varikolle. Ja kilpailu jatkuu. Modena on noussut 3. Ja sitten odotamme, mitä tapahtuu tuolla perimmäisessä varikkopilttuussa, joka on Dallaran varikkopilttuu. JJ hän selviytyy tähän kilpailuun erittäin dramaattisten vaiheiden jälkeen aamun esikarsiloista perjantaina ja pudotti tallitoverinsa Emmanuel Pirron. Näin Dallaran maine lepää nyt JJ:n harteilla. Ja Tyrellin ratkaisu oli selvä. Molempia autoja ei voi tuoda yhtä aikaa. Varikolle tulee liian ahdasta. Tässä nähdään, mitä Berger sai aikaan sillä, että hän vaihtoi renkaat 1 kierrosta aikaisemmin. Näin McLarenit hallitsevat kilpailua tässä vaiheessa. Senna johtaa, Berger on toisena. Ja ero on 4,9 sekuntia, noin 5 sekuntia. Ja kuva kertoo kaiken. Berger on saavuttanut noin 4 sekuntia sillä 1 kierroksella.
Saattaa olla, että TV-kuva ei seuraa ihan kaikkia autoja tuolla varikolla, miten Mika ja JJ onnistuvat omissa vaihdoissaan. Mutta mitä ilmeisemmin näitä hetkiä he ovat siellä. Mika on joka tapauksessa noussut jo ohi JJ, eli JJ on renkaiden vaihdossa ollut. JJ:n sijoitus oli 10, Mikan 13, mutta nyt Mika on jo noussut siellä. JJ lähti juuri varikolta renkaanvaihdon jälkeen. Erittäin hienoa. Nyt hänellä on siellä jo sliksit alla. Dramaattisen herkullinen kilpailu. Tapahtumarikas kilpailu. Toistaiseksi erittäin tapahtumarikas. Ja mitä tästä seuraa vielä eteenpäin? Suomalaiset hyvin mukana. Todellista järjestystä me joudumme odottamaan nyt muutaman kierroksen, kunnes kaikki ovat vaihtaneet kuivankelin renkaille. Ja Häkkinen näytetään tällä hetkellä 10, joka on valitettavasti sanoisin tässä tapauksessa osoitus siitä, että hän ei vielä ole vaihtanut renkaita. Mika tulee varmasti ehkä seuraavalla kierroksella sitten hoitamaan omat. Siellä oli Tyrellin toinen auto. Ja näin katsomme miten Modena on edelleen kolmantena. Senna johtaa Berger toisena. Stefano Modena on kolmantena. Nakajima talitoveri neljäntenä. He pystyivät pitämään nuo paikkansa. Tämän jälkeen renkaanvaihtopäätös on hyvin helppo muille, kun he näkevät, että kuivankelin renkaalla olevat autot ajaa heistä jo selvästi ohi, niin se pitäisi viimeistään olla merkki siitä, että alla on väärät kumit. Toinen Minardi-kuljettaja, numerolla 23 ajavaa Pierluigi Martini on siellä viidentenä, Stefano Morena on kuudentena, Moreno kuudentena. He ovat tällä hetkellä pistesijoilla. Ja nyt odotetaan, mikä on sitten Mika Häkkisen. Onko hän tullut varikolle vai Bailey on joka tapauksessa seitsemäntenä. Capelli on myöskin valitettavasti osoitus siitä, että hän ei ole vielä vaihtanut renkaita. Capelli oli 8. Huonoa taktiikkaa. Bailey on näissä kuvissa tuossa keskellä näkyy näin. Hänet ohitetaan. Huonoa taktiikkaa. Siitähän tässä tietysti voidaan ajajaa tavallaan syyttää. Molemmat McLarenin kuljettajat kävivät aivan ensimmäisten joukossa. Ja kysymys on kokemuksesta. Aivan. Kokemuksesta luonnollisestihan tämä on kiinni. Ja nyt sitten katsotaan miten kokonaisuus on hallinnassa suomalaisistaan. Häkkinen 11, JJ Lehto on siellä 18. Mutta jostain syystä JJ menetti, ei pelkästään renkaan pidon takia, vaan siinä viivytellessään vaihtoaan erittäin paljon asemiaan. Ja jälleen on yksi auto pois pelistä. Hän on Satoru Nakajima, josta juuri kerroimme, että hän on erinomainen kuljettaja sadekelillä. Virhe, joka tapahtuu hyvin helposti näköjään ensimmäinen kierros varikolta ulos kostealle radalle kuivankelin renkailla. Silloin on oltava varovainen, kunnes se lämpötila saadaan tarpeeksi korkeaksi renkaissa. Stefano Modena, joka tällä hetkellä on kilpailussa kolmantena, hän on 27-vuotias italialainen. Eli tällä hetkellä parhaimpana italialaisena. Patrese on kisassa mukana. Muuten edelleen, vaikka jo tuossa spekuloimme, että hän jäi varikolle. Hän on 4 kierrosta jäljessä. Ja voidaan tietysti sanoa näin, että McLarenin asemat ovat erittäin turvalliset tällä hetkellä tässä kilpailussa sen takia, että kolmantena oleva Modena, neljäntenä oleva Moreno kuivissa olosuhteissa tuskin pystyvät uhkaamaan Sennaa ja Bergeriä. Senna on kasvattanut etumatkaansa. Berger jäi aika pahasti pussiin liikenteen takia kierroksella ohitettavia kanssa ja Sennan etumatka on kasvanut huomattavasti. Ja nuo ohitettavathan luonnollisesti muodostavat myös tietyn vaaratekijän. Senna johtaa ja hän on johtanut 2 edellisen osakilpailun aikana myöskin lähdöstä maaliin suurin piirtein. Mielenkiintoista on se, että asemat ovat kuten alussa Patrese. Sennan edessä ainoa ero on vaan, että Patrese vietti 4 kierrosta varikolla välissä. Eli hänet ehkä tapaamme kuvissa useaan otteeseen, kun häntä ohitellaan siellä, tai sitten hän pitää tuo paikkansa. Joka tapauksessa Patrese hallitsi ensimmäisiä kierroksia tyylikkäästi, kunnes sitten tuli jotain häiriötä. Ja hän joutui varikolla viipymään niinkin kauan. 16 kierrosta on kilpailua ajettu, 17 on jo kärkijoukolta ja sieltä tulee sitten jo 18 kierroskin täyteen Sennalta. Ja järjestys on, Senna johtaa, Berger toisena, Stefano Modena, paras italialainen tällä hetkellä kolmantena, Roberto Moreno Benettonilta tuolla uudella Benetton-autolla, hän on siellä 4. ja 5. on sitten
Ivan Capelli. Ja tilanteet vaihtuvat koko ajan. Katsokaamme tuolta edellistä ehjää kierrosta täällä selostamossa. Capelli, sitten Boutsen, Martini, Bailey. Ja Häkkinen on 11, mikä on ilmeisesti käynyt nyt tässä välissä vaihtamassa renkaan. En jaksa. Ja JJ Lehto 2 kierrosta kärjessä jääneenä 18. Mutta nyt hän taktikoi varmasti JJ kylmän rauhallisesti odotellen sitten asemiensa parantumista tavalla taikka toisella. Mutta kisassa molemmat suomalaiset ovat kuitenkin hienosti mukana ja tässä vaiheessa pidämme pienen tauon. Jotenkin koko tämän viikonvaihteen ajan on ollut sellainen kutina tuolla vatsanpohjassa, että tässä saattaisi parhaimmillaan jopa pistetila tulla nyt jommalle kummalle suomalaiselle, mutta toivottavasti se kutina jatkuu. Näin Ivan Capelli näyttää nuo komeat piruetit ja tekee tilaa muun muassa suomalaisille sitten tuolla kärjessä pistesijoja ajatellen. Mutta tällaisia ennakko-odotuksia ja kutinoita on aina silloin tällöin tunnettu ja niissä on petyttykin harmillista kyllä, ja kun autourheilusta on kysymys, niin sitä ei koskaan tiedä miten täälläkin käy, mutta peukut edelleen korkealle pystyyn. Suomalaisilla on erittäin hienosti pulla tuunissa tällä hetkellä. JJ Lehto on tällä hetkellä siellä 5. ja Mika Häkkinen on edelleenkin edellisen kierroksen jälkeen, kun katsotaan tuo tilanne. Häkkinen on 11. Hän on 11. Näin kävi Boutsen vaihdattamassa renkaat, ja oliko niin, että hän ajoi jo sadekelirenkaalle tänne asti? Ilmeisesti, joka kyllä on aika yllättävä ratkaisu. Nyt renkaiden vaihdosta täytyy olla ehkä hieman varovainen prognoosissa sen takia, että radassa on aika paljon kosteutta. Vielä Julian Bailey ohittaa ja Cesariksen ja siirtyy 6. Fantastinen suoritus Mikan tiimikaverilta. Toivottavasti Lotuksen auto kestää. Niin, molemmat autot. Radassa on sen verran kosteutta vielä, että on vaikea ennakoida kuinka renkaat kestää, koska olosuhteet ovat hyvin erilaiset kuin mitä ne on ollut harjoituksessa perjantaina, kun oli todella kuivaa. Niin kuin näkyy, täällä pelaa tämä autojen siirto radalta hyvin räväkästi. Nostureilla autot siirretään tuonne reunavallin paremmalle puolelle, eli toiselle puolelle. Ja näin turvallisuus taataan sitten muille kilpailijoille. Julia Bailey tuli tuossa äskeisessä kuvassa. Tässä tulee Gerhard Berger 1. Ja Lotuksen designeri Scalabroni on ilmeisesti löytänyt hyvät säädöt autoihin sen takia, että se Cesariksen Jordan-auto on tunnetusti erittäin hyvä ja nopea auto. Ja se, että Bailey onnistuu ohittamaan hänet, niin antaa odottaa hyvää. Hallitseva maailmanmestari keltaisessa kypärässään Ayrton Senna 1. ja selvä johto, 14 sekuntia. Se on yllättäen kasvanut varsin rajuksi. Gerhard Berger on kuitenkin edelleen 2, mutta ei mahdu juuri enää samoihin kuviin. 15 sekunnin ero on tosi pitkä. JJ:n 5. sijasta kannattaa sanoa, että hänen kierrosaikansa tällä hetkellä ovat nopeampia kuin Cesariksen, joka on hänen perässään. Edellisessä kuvassa näkyy, kuinka Mika Häkkinen kyttäili siellä Erik van de Polen päänahkaa, ja he olivat aivan kiinni toisessaan. Toivottavasti nyt sitten tämän rypäleen jälkeen tuolta perältä näytettäisiin sama neulansilmä myöskin, miten Mika Häkkinen parantelee asemia. Niin siis Mika Häkkinen oli siellä Van de Polen perässä. Kuvaa valitettavasti pelätä, että Mika puuttuu. Katsokaa tilannetta. Senna, Berger, Moreno, JJ Lehto 5. Tämän komeampaa ei kukaan voi enää toivoa, kun vaan nyt sitten koneisto kestää. Mika Häkkinen 10. Pelkään pahaa, että Mika puuttuu. Edellinen kierros, joka taululla on 27 jälkeen. Mika oli siellä kuvissa. Hän oli Van de Polen perässä edellisessä vaiheessa. Tulosmonitorimme seuraa 2 tai ehkä 4 tavalla tämän kilpailun vanhenemista. Yritämme räpsytellä täältä aina tilanteita sen mukaan, miten ehjät taulukot saadaan. On JJ ja Andrea Cesariksen ja Morenon. Hänellä on turvallinen 5. paikka tuossa. Oikein hienosti. 27 kierrosta on kokonaistaulukossa ja Mika on siellä 10. mutta katsotaanpas mikä on tilanne, kun mennään eteenpäin. Näin on McLarenin tiimi, on edelleenkin, on valmiina vaihdattamaan renkaita jälleen ja Häkkinen on edelleen mukana. Totta kai 28 kierrosta ja taulukko tulee eteemme.
Siellä on Mika Häkkinen, hän on sijaluvulla 11. JJ 5. Mika Häkkinen 11. No kilpailu on tietysti vielä pitkä, joten yritämme pysyä rauhallisena. Lähestymme puolta väliä. Siinä näkyy Erik van de Poel, jonka perässä Mika Häkkinen edelleenkin on. Hän ei ole pystynyt ohittamaan Van de Poelia. Van de Poelhan on todellakin ensimmäisessä Grand Prixssään täällä mukana. Hänhän ajoi JJ:n kanssa muun muassa samaan aikaan Formula 3 tonnisarjaa pitkin Euroopan ratoja. Ja nyt hän sai erinomaisen hyvän kiinnityksen sitten Formula 1. Ja tämä on nyt sitten hänen ensimmäinen kilpailunsa. Esikarsintojen kautta hän joutuu raivaamaan tiensä. Ja Mika käy taistelua Erik van de Poelin kanssa 10. sijasta. Fantastista. Parhaana oleva Modena ohittaa heidät kierroksella. Näin aivan. Takaa kyttää. Modenahan on 3. Hän on 3. ja ohituspaikkaa varmasti siellä kytätään ja Mika taatusti kohtelijana miehenä jopa ehkä käsimerkein sitten antaa merkki milloin se on mahdollista. Niin kyllä mä odotin hyvää päivää tästä, mutta kyllä tämä tähän asti on ylittänyt kaikki odotukset. Toivottavasti jatkuu samoissa merkeissä. Viime vuonnahan tämän kilpailun voitti Ricardo Patrese ja Gerhard Berger oli täällä toinen. Alessandro Nannini oli 3, Prost 4, Piquet 5 ja Jean Alesi 6. Ja näin sieltä Modena ohittaa tyylikkäästi, mikä antaa tilaa, niin kuin oikein onkin. Modena ohittaa hänet kierroksella. Mikasta sanottakoon, että juttelin esimerkiksi Ricardo Patresen kanssa tänään, joka kehuu Mikaa erittäin kovasti. Ei pelkästään sen takia, että hän on nopea kuljettava, mutta Mika on myöskin kaikkein kohteliaimpia kuljettajia radalla. Eli vaikka itseluottamusta löytyy ämpärikaupalla, niin silti muistaa kuitenkin sen, että hänellä on oppimista ja hän antaa tähtien mennä, eikä pidättele niitä turhaa harjoituksissa. Ja nimenomaan Mikasta täytyy sanoa, että hänellä on rohkeutta ja yrittämistä ämpärikaupalla. Hän on raju taistelija ja hänestä voimme odottaa nimenomaan tulevaisuudessa hyvinkin paljon. Ja tässä tietysti on hyvä kysyäkin, että missä vaiheessa käydään ensi vuoden neuvotteluja. Joko niitä on käyty ja mahdollisesti jotain sovittu? Eilen on käyty. Mitä sovittiin? Että jatketaan. Sillä viisiin. Näin meillä on mahdollisuus kuulla suoraan asiantuntijalta Kekeltä, miten näitä paikkoja jaetaan ja miten suomalaisten sijoitukset paranevat. Oliko niin, että Mika meni siellä? Ei, se oli Modena, joka ohitti edelleen Van de Poelin ja Mika on tämän joukon 3. Niin Mikalla ja Erik van de Poelilla kova taistelu, niin kuin aikaisemmin mainitsit, niin Van de Poelin ensimmäinen Grand Prix ja Mikalle 3. jo. Ja Mika lähestyy koko ajan. Tällä hetkellä 11 sija, Van de Poel 10. Tällä hetkellä kilpailu on puolivälissä. 30 kierrosta on ajettu. Ayrton Senna johtaa, Berger on 2, Modena on 3, Moreno 4, JJ Lehto hienosti edelleen 5. Ja peili tuli juuri varikolta, kun Mika ohitti varikon. Olisiko näin, että peili vaihtoi vasta nyt renkaita? Joka tapauksessa Mika on tällä hetkellä 10. ja Julian Peili hänen tiimitoverinsa 11. 2 suomalaista 10 parhaimman joukossa. Taivaallinen tilanne. Suorastaan uskomattoman hieno tilanne. JJ on saavuttanut Morenoa nyt viimeiset 3 kierrosta noin sekunti per kierros. Tämäkin enteilee jännittäviä asetelmia. Morenohan sai kiinnityksen tavallaan viime vuoden loppukauden kilpailuihin Nanninin loukkaantumisen jälkeen. Ei mitenkään tavallaan, vaan Nanninin loukkaannuttu. Hän sai kiinnityksen Benettonille. Ja Benetton sitten teki myös koko kautta kattavan sopimuksen tälle kaudelle. Ja erityisen iloinen mä oon tietysti JJ puolesta sen takia, että Mikan loistavien 2 viimeisen kilpailun takia, tai 2 ensimmäisen kilpailun takia voisi paremminkin sanoa, koko maailma puhuu tällä hetkellä Mikasta. Formula 1 maailma on julma. Ja Mika ohittaa, pääseekö ohi? Ei pääse. Mutta osoittaa hyvää kypsää varovaista asennetta. Kilpailu on pitkä. Niin, JJ:stä halusin sanoa, että koko maailma puhuu vaan toisesta suomalaisesta, eli Mikasta. Ja vähän tahtoo unohtua saman tien. Formula 1 maailma on julma ja kova, että JJ on yksi tämän homman suurimpia lahjakkuuksia myöskin. Ja toivottavasti hän pystyy sen tänään osoittamaan. JJ edelleenkin 5. 32 kierrosta on Sennalla takana tällä hetkellä. Ja Mika Häkkinen edelleenkin pitää sitten tuon oman paikkansa, hän on 10. Ja tallitoveri Julia Bailey varikkokäynnin vuoksi on sitten Häkkisen jälkeen 11. Ja siellä 10 kärjessä ei ole tapahtunut sitten viimeisen 5-6 kierroksen aikana muutoksia.
Senna, Berger, Moreno, JJ Lehto 5. Andrea de Cesaris 6. Andrea de Cesarishan joutui syrjään juuri tuolta Dallara-tiimistä viime vuoden syksyllä. JJ sai kiinnityksen tähän Dallara Scuderia Italia tiimiin. Olkoon lopputulos tänään mikä hyvänsä, niin täällä ajetaan Suomea maailman kartalle. Aivan, näin on. Suomi ajetaan nyt maailman kartalle. Tämäkin kilpailu televisioidaan yli 40 maahan suorana lähetyksenä. Ja TV3 on mukana totta kai silloin, kun maailmalla tapahtuu suuria ja merkittäviä urheiluasioita. Andere Cesaris on siellä siis 6. 7. on siellä Pierluigi Martini, Thierry Boutsen on 8. Van de Poel 9. Mika Häkkinen 10. Jotta pystytään seuraamaan tilannetta, miten se kehittyy, on erittäin tärkeää seuraa kierrosaikoja. JJ on tällä hetkellä ajanut 3. nopeimman kierrosajan. Eli Senna ja Bergerin jälkeen nopein mies radalla. Oi, siellä on tilanne. Senna on varvaamassa siellä jo Modenoa. Ja samalla hän varvaa siellä Lisierin auton. Erittäin vaarallisia tilanteita. Modena osoittaa just sitä jääräpäisyyttä, mistä puhuttiin, josta Ricardo Patrese kehu Mika Häkkistä, että vaikka on itseluottamusta, niin silti pitää huolen siitä, että muut kuljettajat puhuu hänestä positiivisesti. Modena ei välitä sellaisista asioista ja sillä on aina negatiivinen vaikutus. Yhtenä päivänä on ollut olla Sennan tiimikaveri ja Senna muistaa tällaista asiaa. Aivan. Ja näin siellä mennään. Modena ei antanut tuossa tilanteessa tilaa Sennan ohittamiseen, eli Senna ei päässyt tuossa ohittamaan, joten asetelmat pysyvät sitten niin, että Modena ja Senna ajavat samalla kierroksella. Mutta Senna johtaa tätä kilpailua ylivoimaisesti. Berger on toisena ja kierrosajat. Kierrosajassa on mielenkiintoista jälleen mainita, että 4 kuljettajaa ajaa tällä hetkellä alta 1.30 ja ne on Senna, Berger, Moreno ja Lehto. Upeaa katsottavaa. JJ tietysti 5. vielä, eli meidän täytyy odottaa, että me saamme Modenan kierrosajan vielä. Italiasta. Heitähän on mukana toista 10.4. Bailey on tehnyt huikean kierrosajan, eli hän kyttää nyt sitten Mika Häkkisen asetelmia. Tästähän kehkeytyy huikea jännittävä taistelu. Toivottavasti Peter Collins sanoo jotakin varikolta jossakin vaiheessa. Niin kyllä luotuksella käydään tällä hetkellä kuumeisia hetkiä. Häkkinen 10, Bailey 11, eroa 3 sekuntia. Niin, Italiasta tässä kisassa on mukana 6 ajajaa. Brasiliasta 4, Ranskasta 4, Englannista 4, Suomesta ja Japanista 2 ja 3 Belgiasta. Ja Häkkisen ja Bailin välinen ero tällä hetkellä 0,4 sekuntia. Eli aivan imussa ja ilmeisesti nyt Mikan täytyy kohta tulla renkaiden vaihtoon. Niin kyllä Mika on renkaat vaihtanut jo. Ei hän pysty ajamaan tällaisia kierrosaikoja enää sadekelin renkailla. Ei vieläkään Modeno päästänyt ohitse. Niin voi vaan kuvitella mitä Sennan päässä kulkee tällä hetkellä. Täytyy nimittäin muistaa, että Modeno jää tällä hetkellä periaatteessa kierroksen jälkeen. Ei ole mitään syytä Modenan tilanteessa estää Sennaa, koska Modenan selusta on turvattu. Moreno on jo yli 20 sekuntia hänestä jäljessä. Ja tämä merkitsee tietysti sitä myöskin, että Sennan meno on jollakin tavalla hidastunut ja Berger pystyy tavoittamaan. Tosin eroa on 14,9 sekuntia, niin, mutta muutama sekunti on tullut kavennus. Senna menee. Berger ei riitä tänäänkään Sennalle. Näinköhän on, että Sennalle ei kukaan mahda tässä kilpailussa mitään. Ainoastaan tekniset ongelmat voivat sitten estää tai vaikuttaa jollakin tavalla matkantekoon. Siellä on Berger ja hänen perässään tulevat sitten, mikäli oikein nyt tuosta havainnoin, niin siellä on Mika. Ja yksi auto välissä, Van de Poel, ja sitten mitä ilmeisemmin Bailey ei voi olla, vaan siellä on nimenomaan nämä 2 peräkkäin. Katsotaanpas mikä on tilanne. Tässä tulee Mika Häkkinen ja sitten siellä on Andrea de Cesaris oli tuossa kyllä omasta mielestäni välissä. Vai onko kysymyksessä Gasoo, joka on kierroksella jäljessä, niin, mitä ilmeisemmin. Senna johtaa, Berger toisena, Modena 3, Moreno 4, JJ edelleen hienosti 5. Ajo Jordanin autoa kukaan. Ja rankka ja rasittava urakka, 307 kilometriä tulee mittariin tästä Imolan kilpailusta. Jälleen dramaattinen tilanne tuossa Gasoon jarrutuksessa.
Nyt on 36 kierrosta takana, Mika Häkkinen on 10. Jännittävät asetelmat jatkuvat täällä. Andrea de Cesarkin joutui juuri keskeyttämään tässä kilpailussa, joten suomalaisten asetelmat vain paranevat. Mitä tulee Mika Häkkiseen? Mika Häkkinen on hienosti siellä 10 sakissa, eli 10 parhaimman joukossa. Seitse edelleenkin on siellä 5. ja ajaa erinomaisen hyviä kierrosaikoja. Täällähän on tämän kauden kilpailussa mukana 5 ensikertalaista ja Van de Bolle on nyt sitten tässä kisassa aivan ensimmäistä kertaa. Asetelmat ovat vaihtuneet myöskin tuossa Lotus-tiimin kohdalla. Julia Bailey on mennyt Mika Häkkisen ohitse. Eli Julia Bailey ajaa nyt sitten rajuimmin ja on 9. Mika Häkkinen on edelleenkin 10. Andrea de Cesariksen keskeytettyä. Asetelmat ovat Lotus-tiimin kannalta mitä hienoimmat. Mutta tietysti myös Dallara-tiimin, Scuderia Italia-tiimin osalta JJ, heidän ainoana kuljettajanaan tässä kilpailussa tämän viikonlopun aikana. Hän on 5. JJ on saavuttanut edellä olevaa Roberto Morenoa 3 sekuntia, mutta ero on tietysti vielä suuri, mutta onhan kilpailuukin vielä 20 kierrosta jäljellä. Formula 1-tiimeistä kaikkein iäkkäin Ferrari on valitettavasti pois pelistä. Ferrari-tiimihän perustettiin vuonna 1950 ja niillä on kaiken kaikkiaan 474 starttia takana ennen tätä. Lotus on siellä tilastoissa sitten seuraavana, perustettu vuonna 1958, ajettu 428 kisaa ja Lotus. Ja kun taitoa kuin Mikalla, hän oli noin 5-6 kilometriä tunnissa nopeampi suorilla. Terry Boutsen, joka on siirtynyt Grand Prix-voittajasta tiimiin, jossa hänen täytyy pelätä kilpailuun mukaan pääsemistä. Rahaa tulee paljon, mutta tuloksia ei varmasti. Jälleen yksi keskeyttäminen. Siellä keskeyttää, onko Modena? Nyt uskaltaisiko sanoa, että toivotaan? Kyllä, ei. Koska Nakatsima on jo pois pelistä. Se on Modena, joka keskeyttää tuolla. Näin JJ olisi jo 4. Jos... Ja kyllä, näin on. Se on 4. Numero 4. Stefano Modena pois pelistä. Ja näin JJ nousee 4. Uskomatonta. Ja vain 15 sekuntia erottaa hänet tällä hetkellä palkintopallin. Voi pojat. Nyt on syytä pitää punteista kiinni ja istua tukevasti. Jos tällä menolla päästään eteenpäin. Ja kyllä meidän täytyy mainita, että Julia Bailey on 7. ja Mika on 9. Näin. Mikankin asemat paranevat ja kilpailusta on ajettu 43 kierrosta tällä hetkellä kärjen osalta, eli myöskin suomalaisten osalta. Ja se merkitsee sitä, että vajaa 20 kierrosta on enää edessä. Jos nyt en ihan nopeasti väärin laske, niin 17 kierrosta. Ja ajassa se tietää noin 20 minuuttia vähän reilut, joten jännitystä ei enää kestä kauaa. Tämä on kohta pelattu tämä peli. Tässä välissä, kun me jännitetään näitä suomalaisia tällä radalla, niin mielellään kysyn Keke myöskin sinulta. Sinulla on ensi sunnuntaina oma kilpailu Monzassa, Prototype eli urheiluautojen MM-sarjan seuraava kilpailu. Minkälaisessa aikataulussa te etenette siinä? Nyt on testattu viime viikolla 2 päivää Englannissa, autot paranee ja Jaguari tulee... 4 kierrosta on hänen kohdaltaan takana, Berger 2, Moreno 3, JJ 4, vain 15 sekuntia Moreno perässä. Eli siellä on Dallara tekemässä huikean, sensaatiomaisen suorituksen, mikäli nyt päästään loppuun asti näin niin kuin ollaan menossa. Ja Mika Häkkinen jälleen tulostaulumme antaa kyllä käsittääkseni virheellistä tietoa. Bailey on hänen mukaansa, tai tuon tilanteen mukaan Häkkisen takana. Ja se ei välttämättä kyllä ole nyt ihan ajan tasalla, mutta Häkkinen tämän mukaan olisi jopa 8. Mutta odotetaan jälleen yksi kierros, katsotaan tilanne silloin. Se varmasti jälleen normalisoituu tuo taulu. Häkkinen on noussut, hän on tällä hetkellä 2, 4, 6, 7. Suomalaiset 4. ja 7. Nyt meillä on virallinen taulukko käytettävissä ja se pitää paikkansa. Keke.
Tämä ei ole totta. Ei uskalla sanoa mitään. Sano jotain. Pitkä 20 minuuttinen edessä. Tuskaisen pitkä 20-minuuttinen. Tuskaisan pitkä. Ja samalla tietysti voidaan sanoa, että Häkkinen on vaan 4 sekuntia Van de Poelin perässä. Eli mahdollisuuksia vielä parempaa. Siellä on JJ ja on imussa kiinni jo. 17 kierrosta enää jäljellä. Ja onko hän Morenon perässä tuossa? Ei ole. Ei ole Morenon perässä. Hän ohittaa kierroksella. Ai kun luistaa JJ:n auto takarenkaan. Se pito ei näytä kovinkaan hyvältä, mutta toisaalta JJ ajaa kovia kierrosaikoja kaiken aikaa varovasti. Hyvin meni. Tosi tyylikkäästi. Hurja tilanne. Kämmenet kostuvat. Ilmassa on sähköä. Suunnattoman hieno jännittävä momentti kypsymässä täällä Italian Imolassa. JJ on hienosti 4. Riippuen kierroksella ohittamisista. Ja näin Senna tekee siellä ajan parhaimman kierrosajan 1.27. Ja nyt tulee ohitustilanne. Berger yrittää tuossa ohitse. Siellä on numerolla 7 ajaa Brabham-tiimissä Martin Brundle. Äärimmäisen jännittävä tilanne. Ei oikein tiedä, miten tässä sanansa pistäisi, kun vielä pitää tsempata 15 minuuttia ja odottaa ja jännittää, kestääkö suomalaisten pelivälineet. Todella huikea tilanne. Sekä Mika että JJ 2 tekee sekuntia kyllä. Häkkisen ero enää 6. tilaan. Eli Sekä Mika että JJ tekee kyllä selostajan työstä nyt helppoa, kun kaikki löytyy tietokoneesta jo samasta paikasta. Eli 4. ja 7. sija tällä hetkellä. aivan mahtavaa. Molemmat kaverit suhtautuivat niin kuin ohjelman alussa alkuhaastattelussa jo kuulimme varsin optimistisesti tähän kilpailuun. Ja joissakin pöytäpuheissa sanottiin, että täältä voi odottaa jopa aivan mahtavia suorituksia ja näin näyttää tällä hetkellä olevan tilanne. Jännittävä tilanne kaiken kaikkiaan ja pieni vilkaisu tuonne taivaalle. Täällä on pilvipoutainen sää, aurinko paistaa paikkapaikoin tietylle kohdille rataa muun muassa tälle lähtöalueelle. Ja näyttää näissäkin kuvissa aurinko paistava, mutta siellä jo näkyy varjo eli pilviraja. Täällä on synkkiä, mustia pilviä, mutta toivottavasti ja kyllä siltä näyttää, että eivät tuo ihan vähän aikaan tule päälle ja sada. Senna ajoi juuri uskomattoman nopeamman kierrosajan, joka on sekunti puolitoista nopeampi kuin kukaan muukaan. Käsittämätöntä sikäli, että hänen johtonsa on niin ylivoimainen Bergeriin verrattuna, mutta toisaalta täytyy aina muistaa, että kilpailuilla on paljon helpompi säilyttää keskittymissä, kun hän ajaa suhko maksiminopeudella, kun että jos hän rupeaa löysäämään, jolloin virhemahdollisuus kasvaa huomattavasti. JJ:tä ajatellen, siellä tulee Mika Häkkinen ja Julia Bailey on siellä takana. Ja Terry Boutsen, entinen Grand Prix-voittaja, ihmettelee kohtaloa. Mutta ahdistelee Julia Baileyä todella kovaa. Ja saattaa olla, että siellä joutuu vielä Häkkinenkin ahtaalle. Mene ja tiedä. 3 sekuntia Häkkisen perässä Boutsen. 47 kierrosta on kilpailusta takana. Kohta lähestytään tilannetta, että vain 10 kierrosta enää. Ja näin siellä menee. Thierry Boutsen menee Julia Baileyn ohitse. Ja tulee varmasti tekemään Mikan elämästä vaikeaa. Ai. JJ:stä sanottakoon, että näyttää siltä, että JJ on hyväksynyt kohtalonsa. 4. sija on parasta, mitä ikinä olisi voitu toivoa. Ja toivoa sen, mikä rapo on ruvennut kasvamaan Morenoon sillä tavalla. Ja uskon, että JJ on päättänyt yrittää järkevästi varmistella 4. sijaansa, koska häntä takapäin ei kukaan uhkaa. Tämän kilpailun järjestäjille voidaan sanoa, että häpeää. Nimittäin he ovat ohjelmalehtiseen painattaneet JJ:n tiedot JJ portugalilaiseksi. Suorastaan kardinaalimunaus. Siellä on Portugalin lippu ja tiedot on portugalilaiseksi merkattu, eli JJ:n kansallisuus. Kartta ilmeisesti ollut väärinpäin ja sattuu olemaan yhtä kaukana Italiasta. Todennäköisesti. Uskomattomin suoritus, mihin voi törmätä. Sinunkin kansallisuus jossakin vaiheessa oli vähän sitä sun tätä, kun ajoi tää ykköskilpailuja ja aikanaan... On vieläkin. Mä kuljin Suzukossa ylpeänä uusissa peukaushaalareissa.
kunnes ruotsalainen ystäväni Eijel onnitteli minua siitä, että mulla oli Ruotsin lippu ommeltu haalareihin. Virheitä tapahtuu lähempänäkin kotoa. Muistan, kun aikanaan Suomen lippua ei tahtonut löytää mistään, kun sinä olit palkintokorokkeella ensimmäisiä kertoja. Mutta sen jälkeen kyllä niitä löytyi. 48 kierrosta takana. 49 kierrosta tällä miehellä, Ayrton Sennalla. Ja Boutsen 0,2 sekuntia vaan Häkkisen perässä, eli paineet kasvaa. Tänne Imolan kilpailuunhan tuli uusia autoja varsin paljon ja yksi merkittävin uutuus oli Benettonin auto. Mutta yllättävän vaisuja nämä Benettonit olivat harjoituksissa, 13 ja 14. Benettonin suorituskyky on ollut aika kesy täällä, josta tietysti se yleinen sanontahan on Formula 1 aina, että kun uusi auto tulee, niin sen pitää olla suoraan laatikosta nopea. Ja sitä Benetton ei ollut. He oli 13-14 vasta harjoituksessa. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, kuinka heille onnistuu sen auton kehittäminen. JJ edelleen neljäntenä. Mika Häkkinen on siellä edelleen säilyttänyt oman paikkansa 7. Ja ero on 2,2 sekuntia MM-pistesijoitukseen. Joko mä mainitsin sen, että tämä on uskomaton. Saattaa olla, että se tuli jo muutamaan kertaan mainittua. Mutta en tiedä. Kyllä tämä huikean jännittävä on, vaikkakin sanotaan kärjen osalta ei mitään uutta taivaan ja auringon alla. Siellä ovat sitten Lotus-tiimin kuljettajat, mutta onko Boutsen mennyt ohi? Ja Peili ahdistelee Mikaa. Nyt täytyy tietysti muistaa tässä tilanteessa, mitään määräyksiä ei ole olemassa, vaan tiimikaveri on periaatteessa niin kuin se pahin kilpailija radalla. Eli, ja niin kuin Peili tässä ohittaa Mikan. Mikalla on erittäin varovainen asenne tällä hetkellä Formula 1, joka on täysin oikein. Tietysti hänen päätavoitteensa on tulla maaliin, hankkia kokemusta. En tiedä, onko hänellä ongelmia tällä hetkellä, mutta muistetaan, että se pitää hänet silti vielä 9. 10 sakista. Erinomaisen hieno saavutus joka tapauksessa. Ja jos hän vielä selviää ruutulipulle asti niin kuin toivomme, niin se on jo sinänsä mahtava saavutus. 3. Grand Prix ja maaliin asti saman tien. Jo tuolla avauskilpailussa Phoenixissä, mikä oli äärimmäisen hieno, uskomattoman nopealla harjoitusajalla ja taisteli miehekkäästi niin pitkälle kuin sitten vaan koneisto kesti. Ja auto siellä syttyi tuleen São Paulossa Brasiliassa. Mika ajoi hienon kilpailun, selviytyi Me emme tule näkemään renkaanvaihtoja, eli viimeiset 10 kierrosta varmastikin tullaan ajamaan samoilla renkailla. Terry Boutsen taistelee Eriksson Poolin kanssa tällä hetkellä käsittääkseni 6. sijasta. Näin on. Van de Poel on 6. ja tietysti se on sensaatio. Elämässään ensimmäistä kertaa Grand Prixssä mukana ja nyt kiinni pisteessä. Niin oli sanomassa sitä, että Terry Boutsenin moottori savuttaa aika pahasti. En usko, että se on normaalia. Saattaa olla, että tässä tapahtuu vielä hänen kohdalleen keskeyttäminen. Vielä palaan siihen, mitä olin sanomassa, eli tämän lähetyksen perään heti JJ on lupautunut tänne studioon ja pääsemme häntä haastattelemaan tuoreeltaan, kuin myöskin todennäköisesti Mika Häkkinen. Ja kun Boutsenia näytetään kuvasta takapäin, niin aivan selvästi hukkaputken kautta tulee jotain nestettä. Kysymys on siitä, riittääkö se kilpailu loppuun asti. Jopa kameramies suuntaa tahallaan. Puhuimme näistä Benettonin uusista autoista. JJ Lehto, 10 sekuntia Roberto Morenosta. 10 kierrosta jäljellä. Sekunti per kierros, niin hän on palkintokorokkeella ja JJ varmasti tietää tilanteen varikolta. Eli se järkevyys, jonka minä jo mainitsin aikaisemmin, että hän on päättänyt pitää 4. sieltä. Tässä Moreno. JJ ja Moreno kuvassa. Morenolla varmasti vaikeuksia. JJ ajamassa kohti palkintopallia. Uskomatonta, loistavaa, erinomaisen hienoa. Ero 4 sekuntia. 10 sekunnilla suurin piirtein JJ saavuttanut häntä tällä kierroksella, eli Morenolla on nyt ongelmia. Moreno on ilman muuta suurissa vaikeuksissa, mutta emme mistä negatiivisena. Ei mene. Loistavaa! JJ 3. 3. suomalainen. Uskomattoman hienoa. Odotin tästä kilpailusta Scuderialta ja JJltä mahtavaa suoritusta sen takia, että Scuderian auto on erittäin nopea. Ja ei ne osaa edes nimeä kirjoittaa, puhumattakaan, että ne tietäis kansallisuuden.
Häpeä italialaisille. Mutta se ei meitä liikuta nyt. Meitä liikuttaa ainoastaan tunnetasolla voimakkaasti J.J. Lehdon fantastinen suoritus. Hän on tällä hetkellä kilpailussa kolmantena Gerhard Bergerin ja Ayrton Sennan perässä. Ja voimme kuvitella, mitä Scuderia ja Italian varikolla tällä hetkellä tapahtuu. Pelko on suurempi kuin ilo. Aivan varmasti. Ei ole montaa kilometriä enää. 5 kilometriä pitkä rata. Ja se kierretään noin 8 kertaa vielä. Tulee siitä kilometriä vielä paukkeen paljon. 7 kierrosta enää. Ai, huikean jännittävä tilanne. Tässä menee kilpailua johtava Brasilian Ayrton Senna. Mikäli nyt sitten Dallara eli JJ pystyy pitämään tämän paikan, niin se merkitsee mitä ilmeisemmin automaattisesti tämän kauden puolivälissä jo sitten siirtymistä esikarsinoissa. Se on se kaikkein tärkein oikeastaan koko tässä tuloksessa, joka JJ toivottavasti pystyy pitämään, koska se tarkoittaa automaattisesti etukäiskarsinan loppumista. Ja se on valtava ero suorituskykyyn, koska ei tarvitse enää hermoilla siitä yhdessä aamutunnissa erikseen. Niin kuin nyt nähtiin, Pirro ei ole kilpailussa mukana ollenkaan. Pienen teknisen vaikeuden takia hän olisi varmasti pystynyt samaan suoritukseen täällä, tai ainakin samankaltaiseen. Mutta, niin kuin sanottu, kierroksia on jäljellä 6. Ayrton Senna tekee joka kilpailussa moottoriurheiluhistoriaa. Nyt hän paransi tuota paalupaikkojen lukumäärää, hänellä on niitä 55. Ja mikäli hän voittaa tämän kilpailun, hänellä on voittoja 29. No toki muutamilla on niitä enemmän vielä, reilustikin enemmän. Mutta Sennan suoritukset ovat kyllä ihailtavia ja komeita. Kilpailu toisensa perään harmittavan yksitoikkoisiakin välillä. Ayrton Senna ottamassa tässä kauden kolmannessa MM-kilpailussa 3. perättäistä voittoaan. Ja nimenomaan perättäistä myöskin ajatellen vaikkapa viime kaudenkin kilpailuja. Hänhän ei päässyt maaliin, ei Japanissa eikä Australiassa. Joten kovin pitkää voittoputkea hänellä ei ole. Saa nähdä tuleeko nyt sitten tämän kauden vanhetessa kuinkakin pitkää voittoputki, mutta tässä kilpailussa tämä 31-vuotias vuonna 60 syntynyt brasilialainen on ajamassa jälleen ykköstilalle. Mutta meitä ei oikein nyt tuo brasilialaisten suoritukset eikä itävaltalaisten suoritukset lämmitä. Meitä lämmittää ja jännittää ennen kaikkea J.J. Lehdon mahtava suoritus. J.J. Lehto on siellä kilpailussa tällä hetkellä kolmantena. Ja Mika on saavuttanut Julian Bailyn taas. Hän on aivan Julian Bailyn perässä. Tässä on J.J. Lehto. Ja rauhallisesti. Kylmän rauhallisesti. Eroa edelliseen on 2 minuuttia 29. Gerhard Berger ei ole hänen saavutettu. Moreno on 6 sekuntia. Martini on toista minuuttia. Eli näyttää todella turvalliselta, jos vaan kone kestää. Ja hän tietää nyt sen. Saavutti varikolta. Tallipäällikkö on pitänyt häneen selvän yhteyden. Näin tulee Bergerin nopein kierrosaika 1.26. Eli lähestytään suurin piirtein samaa, minkä hän ajoi aamun warm-upissa, eli tässä harjoittelussa täysillä tankeilla. Silloin hän ajoi 1.25,7. Mainittakoon, että Gerhard on saavuttanut Sennaan. On vain 9 sekuntia jäljessä, kun 5 kierrosta on jäljellä. Ajaan varmasti ollut tankit täynnä, vaikkakin muut ajajat mitä ilmeisimmin ajoivat jo kisavarustuksessa oleva autoa. Gerhard ajoi puolilla tankeilla tänä aamuna. Siinä oli semmoinen sisäinen riita menossa McLarenilla, jossa oli kai tarkoituksena antaa Sennalle pieni viesti siitä, että tiimissä on toinenkin kuljettaja. Joka tapauksessa McLarenin kaksoisvoitto näyttää varmalta, mutta sitten paras italialainen suoritus tulee tiimin puolelta. Ja se on Scuderia Italian tiimin loistava esimarssi tässä kilpailussa. Siellä on jälleen sitten Mika Häkkinen ja Julian Bailey kuvassa. Gerhard Berger on ohittamassa heitä jälleen kierroksella. 5 kierrosta enää. 5 kierrosta jännitettävänä enää. Kuvassa näkyy Mikan ammattimainen ajotapa, kuinka hän antoi tilaa Gerhard Bergerille, menettämättä itse siinä mitään. Aivan, ja hän hakee edelleenkin oppia, katselee vähän miten Berger ajaa. Hänhän luonnehti, hän ajoi Sennan perässä eilen sadekelille. Mitä Mika Häkkinen kertoili sinulle privaisesti, minkälaiset ajolinjat heillä on rinnastettuna toisiinsa, Mikan ja Sennan? No, ajolinjat riippuu tietysti hyvin paljon autosta, mutta tällä hetkellä uskon, että Mika ei liikuta mikään muu kuin Julian Bailey päänappa.
Ja saattaa olla, että tässä tapahtuu jotain hyvin dramaattista vielä Lotus-tallin kuljettajien kesken tässä kilpailussa, kilpailun vanhetessa. JJ on edelleenkin hienosti kolmantena. Voi voi, kun koneet kestäisivät. Kyllä JJ kestää ja tsemppaa. Hänellä riittää taatusti taktista voimaa, jännitystä ja kaikkea mahdollista, kun vaan sitten kone kestää. Kyllä ne nyt kestää. Täytyy toivoa. Siellä on Moreno pois pelistä. Mika nousee. Näin Mika nousee 8. Siihen uupui sitten Roberto Moreno, Benetton ja molemmat Benettonit ovat pois. Aika lailla dramaattista. Molemmat Williamsit, molemmat Ferrarit, molemmat Arrows Porschen. Arrowsit ei edes Porschen koneella selviytynyt kilpailuun mukaankaan. Mika Häkkinen virallisesti 8. tällä hetkellä sekunnin Julian Bailyn perässä. Eli 7. sija ei ole kaukana. 7. sila ei ole todellakaan kaukana, mutta Van de Poel on edelleen pisteillä. Toivottavasti Mikas meillä on liikaa herrasmiestä nyt. Puhuu Keke Roosberg tässä vierellä. Jonkun auton koneistosta on kyllä todella julmat äänet ja se on, täytyy olla Boutsen. Se täytyy olla Boutsen. Ainakin tuloslista mukaan hän ohitti viimeisenä tämän lähtölinjan. Ja mikäli Boutsen putoaa tuosta pois tuosta pelistä, niin silloin Häkkinen nousee. Ei nouse. Vai onko niin, että Häkkinen, jälleen kerran olemme vähän huulipyöreänä, Bailey ja Häkkinen ovat 7. ja 8. Ovat ohittaneet Boutsenin, näin täytyy jo olla tässä tilanteessa, kun 57 kierrosta on ajettu. 3 kierrosta jäljellä, Matti. Ja mikä on 0,8 sekuntia Julian Bailyn perässä. Nitrot. Missä nitrot? Dramaattinen, jännittävä kilpailu. Rankka sade alussa. Nopea tahtinen renkaiden vaihto. Ayrton Senna on mennyt menojaan. Patrese johti alussa, mutta hänen ongelmansa nostattivat Sennan ykköseksi. 57 kierrosta on enää ajamatta. 3 kierrosta vielä. Tämä on 61 kierroksen kilpailu. Niin, Senna on johtanut sitten tuon Patresen keskeytyksen jälkeen, mutta Seitse on noussut koko ajan. Ja jännittyneenä nyt sitten katsomme, mitä on tapahtumassa tuolla. Bailey ja Häkkinen ovat 6. ja 7. 6. ja 7 näillä näkymin. 2 sekuntia Van de Poelista jäljessä. Missä on Seitse? Edelleenkin kyllä tuloslistamme kertoo 57 kierroksen jälkeen, että Seitse on kolmantena. Kutkuttava jännittävä tilanne. Tuleeko Seitseen aika sinne kolmanneksi edelleenkin. Ja Bailey ja Häkkinen jahtausasemassa Van de Poeliin nähden. Bailey M-pisteellä, Mika ei. Siinä on se suuri 1 sekunnin ero. Ja mutta Lotus-pisteellä, se on tärkeää. Toivottavasti ohjaaja löytää vielä sieltä tuon Baileyn ja Häkkisen taisteluparina. Martini on siellä 4. ja kyllä täytyy olla JJ 3. Edelleenkin tuo tieto vielä puuttuu. Mutta näin on kyllä 3 kierrosta. Senna, Berger, JJ Lehto, Pierluigi Martini, Van de Poel, Bailey ja Mika Häkkinen. 2 kierrosta enää. Senna lähti toiseksi viimeiselle kierrokselle. Mika Häkkinen on siellä 7. ja vain 1,3 sekuntia erottaa 2 suomalaista. Pistetilalta siellä on Leighton Housin Mauricio Gudelmin brasilialaiskuljettaja pois pelistä, mutta se ei auta meitä tässä tilanteessa. Hän oli Häkkisen takana ja nyt sitten, jos koskaan, peukot pystyyn, että viimeiset 2 kierrosta menee niin, että suomalaiset selviytyvät maalilinjalle. Varmasti kaikissa suomalaiskodeissa jännitetään samalla tavalla kuin me täällä radalla. Tästä on kehittymässä sensaatiomainen suoritus suomalaisen autourheiluhistorian tuoksinassa ja vaiheissa. JJ Lehto on siellä tällä hetkellä 3. Ja Boutsen pois pelistä, mutta Boutsen on jo jäänyt. Sennan ajottavasta näkyy tyypillinen riskinotto. Toiseksi viimeinen kierros, joskin Berger on lähellä, mutta kuitenkin tarpeeksi kaukana. Joo, mutta ei pysty enää viimeisellä kierroksella uhkaamaan tämän etumatkan mutta takia. Tulee lähelle joka tapauksessa. Lähelle. Tullaan tuolta takalenkiltä, lähestytään varikkoaluetta.
Häkkinen on ohittanut Julian Bailey. Häkkinen kuudentena. 2 suomalaista 6 parhaan joukossa M-pisteillä. Aivan uskomaton fantastinen. Mika on ajanut fantastisen kierrosajan edelliselle kierrokselle. Loistava kierrosaika. Hän on kytänyt koko ajan tilannetta ja sitten tehnyt rajun iskun. Lehto 3. Häkkinen 6. Mika 2 sekuntia Erik van der Poel perässä. 1 kierros jäljellä. Elätte mukana täällä Kolmoskanavalla seuraamassa Formula 1 kolmatta MM-kilpailua, josta on tulossa aivan sensaatiomainen suoritus suomalaisittain. JJ Lehto 3. Mika Häkkinen 6. ja vain 6 parhaimmalle jaetaan M-pisteitä. Istukaa ja jännittäkää, pitäkää peukot pystyssä, viimeinen kierros. Ja nyt katsotaan. Tuskin kukaan koskaan 3. kilpailussa on ajanut M-pisteitä. Tuskin kukaan ja koskaan. Kyllä tämä on aivan uskomaton suoritus. Tietysti Keken maailmanmestaruus vuonna 1982 on historian kirjoissa omana saavutuksenaan, totta kai. Mutta tälle riemulle ei löydy rajoja, jos nämä kaverukset selviävät tuonne maalilinjalle näillä sijoilla. Fantastinen kilpailu, uskomaton suoritus. JJ Lehto 3. Mika Häkkinen 6. Mutta yllättävän komea on myös Van de Poelin ensimmäinen Grand Prix ja pisteillä. Hän on 5. tällä hetkellä. Mika Häkkinen 6. Tämä ei ole totta. Tuleeko siellä Senna jo maaliin? Tulee. Ruutulippu heiluu. Ei, 1 kierros. Nyt tarkkana. Ruutulippu heilui. Senna tuli voittajana maaliin, 61 kierrosta ajettu. Berger ottaa hopeaa ja JJ Lehto. Mika maalissa 6. Mika meni siinä ohitse selostuspisteet. Mitä? 5. 5. Onko JJ jäänyt rada? Van de Poel keskeytti. Polttoaine loppunut, viimeinen kierros. Sen me tiedämme takuu varmasti. Lamborghini on tunnetusti janosin moottori tässä hommassa ja se oli Mika nonni. Mika on 5. Ei ole totta, aivan uskomaton suoritus. Senna, voittaja, Berger 2. JJ puuttuu vielä seurannastamme ja nyt on hetki jännitettävää. Onko JJ jäänyt radan varteen viimeinen kierros? Ei voi olla, koska kyllä televisio-ohjaaja olisi hänet sieltä poiminut. Mutta jännittävät vaiheet jatkuvat edelleenkin. 61 kierrosta ajettu. Mika Häkkinen joka tapauksessa oli jo kierroksen jäänyt JJlle. Tästä syystä Mika pääsi ohittamaan tuo maalilinjan ennemmin kuin Järvilehto eli Jyrki JJ Lehto. Ja ei vielä. Martini ottaa oman paikkansa, hän on 4. Mika Häkkinen on tässä kilpailussa. JJ tulee sieltä. 200 metriä. Loistavaa 3. tila. Upea suoritus ja virallinen tuloslista on valmiina. Senna voittaja, Berger 2. JJ Lehto 3. Martini 4. Mika Häkkinen 5. Julian Bailey 6. Tämä on fantastinen kilpailu. Uskomaton päivä, Keke. Miltä tuntuu? Sinun suojattisi M-pisteillä. Uskomattomalta. Tämä on aivan uskomaton tunne. Aivan uskomaton fiilis. Me olemme kokeneet jotain aivan tähtitieteellisen upeaa täällä Italian Imolassa näillä sekundeilla. Suomalaiskuljettaja tämän pisteillä. JJ Lehto 3. Mika Häkkinen 5. Tätä ei kukaan voinut kuvitella, että näin voi käydä. Tämän päivän merkitys on aika vaikea kuvailla. Ja merkitys valmiina alkamaan täällä palkintokierroksella ja mikä hienoa, että ensimmäistä kertaa sitten pitkiin aikoihin meillä on ilo nähdä suomalaiskuljettaja Kolmiinia ja kokkaamassa tuolla kaiken maailman televisiotyöjen edessä. Aivan fantastinen suoritus. Näin
sisään tuonne varikkoalueelle. Kiitos Matti. Kiitos Keke. Näin kertoili siis Mika Häkkinen ja tässä tulee sitten tuoreeltaan JJ Lehdon kommentit tämän päivän kolmosen. JJ, onnittelut fantastisesta suorituksesta. Kerro miltä tuntuu tällä hetkellä. No tosi hyvältä. Varmaan mun elämäni paras päivä tänään. Kaikki meni niin kuin pitikin periaatteessa. Alkukisosta niin meillä oli tietenkin vähän kompromisseja piti tehdä, kun oli sato siinä eri alussa ja kuitenkin näytti sieltä, että se kuivuu. Ja me oikeastaan tehtiin vaan kisaa varten, laitettiin lisää siipejä ja sadekelirenkaat ja jätettiin muuten aika kuivankelin säädöt siihen. Ja sadekelissä ei ollut kauhean hyvä se auto. Ja muutenkin oli mojälisen ilma, että siellä ei nähnyt yhtään mitään. Mä ajattelin, että otetaan isistä ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten mä vaihdoin ne slicksit, mä vaihdoin vähän liian myöhään. Mun olisi pitänyt tulla ehkä kierrosta kahta aikaisemmin. Ja mutta kuitenkin mä kattelin taivaalle, mä olin ihan varma, että sit pakko oli tulla. Vaihdettiin ne renkaat, se meni kaikki ihan hyvin. Sitten sen jälkeen auto toimi tosi hyvin ja mä oikeastaan mä ajoin vaan ja kattelin mitä siinä tapahtui. Ja sit kun mä olin perässä, niin jotain pitkiä tai muuta ja muutama mä ohitin siinä ja periaatteessa ihan loppuaikoina, sanotaan viimeiset 25 kierrosta, niin mä käytän enää kuin 12 000 kierrosta, 13 000. Eli säästelit selvästi sitten lopussa. Meillä on ollut vähän öljylämpöä kanssa vielä ongelmia, että 1000 kierrosta vähemmän käytin konetta ja muuta. Ja otin ihan iisisti, että varmistin, että ajetaan maaliin saakka eikä rikota mitään. Tästä tulee varmasti historiallinen päivä sinun autourheilijaurallasi. No kyllä varmasti, että otetaan siisesti kuitenkin, eihän tässä mitään. Oliko yhtään vaikea ohituspaikkaa? No ei tossa oikeastaan, että kyllä tossa aika mukavasti pääsi ohi, että mulla oli kuitenkin sen verran hyvät säädöt, että me ei laitettu niin paljon siipeä, niin mä pääsin suorilla aika hyvin ohi sitten. Ja sitten vaan oikeastaan otettiin iisisti muuten. Auto oli tosi hyvä, täytyy sanoa näin. Lähtöhän oli ihan hurjan dramaattinen. Iskit välittömästi parin rajunkin kilpakumppanin ohitse siinä. Sai tunnelmalähdön. No mä sain tosi hyvän lähdön ja mä ajattelin kuitenkin, että siellä ei nähnyt yhtään mitään. Mä ajattelin, että otetaan ihan iisisti, koska se on ihan älytöntä siinä alkukisossa rupea sitten sähläämään ja spinnaamaan tai jonkun perään ajamaan. Oli tosi vaikeat ne olosuhteet siellä alussa ja ei siinä ottanut muuta kuin katsella sitä alkukisossa.
Lämpimät onnittelut varmasti koko Suomen autourheilijaystävien puolesta. Tämä oli suuri päivä. Kiitoksia äidille terveisiä. Näin kertoili siis J.J. Lehto. Ja kiitoksia teille hyvät katselijat seurasta. Tämä oli uskomattoman upea päivä Italian Imolasta Formula 1 kauden 3. MM-osakilpailusta. Suomelle tuli pisteitä roppakaupalle ja tämä päivä kirjataan suomalaisen autourheiluhistorian lehdille pitkiksi ajoiksi merkittävänä tapahtumana. Kiitoksia vielä seurasta, näkemiin ja kuulemiin.